Iltamme ohikiitävä teema on hekumallisuus. Mitä hekumallisuus on, mistä alkaa ja mihin johtaa? Entä hekumallisuuden vastakohta, kylmyys ja kuivakkuus, mihin se johtaa? Tämä on Immanuel R:n ja hänen vaimonsa tarina. Kuule Immanuel, kun minä oon niin tyytymätön noihin sinun sänkyhommiisi. Kun sinä tätä menoa teet minusta vielä rikiinin. Mä oon kuule kaikkeni yrittänyt. Kuule nyt saat lähteä Helsinkiin oppimaan vähän lisää taitoja. Tulet vasta sitten niin takaisin niin tänne. Ärskeles. Minäpä lähen. Lähet. Nyt lähettiin niin kuule tyttö seksihommiin. Niin Immanuel tutustui Kaijaan, nuoreen varakkaaseen kaupunkilaiseen. Tämä kutsui Immanuelin luokseen asumaan. Hyvin nukutun yön jälkeen Immanuel sai tutustua myös Kaijan ystäviin tämän yksityisellä luksusuima-altaalla. Tuo on se uusi. Näyttää aika hyvältä. Joku tekis mieli vähän kokeilla vai mitä? Juotavaa. Suottaisinpa tuota niin otan niin. Eikäpä vaikka daikiri. Onko koskenkorvaa? Minulla on tuolla pukuhuoneessa. Minun nimeni on Pekka. Teetkö sinä, Immanuel, koskaan näin? Takkinsa joskus 20 kertaa päivässä. Kuule et tule vielä kotia, kun sinulla on niin paljon oppimista tuota. Sanotaan kyllä noin lyhyessä ajassa oppinut paljon vettä. Immanuel soitti kotiin vaimolle, mutta vieläkään ei vaimo ollut tyytyväinen. Lisää kokemuksia olisi hankittava. Ja niitä Kaijan värikäs maailma oli pullollaan. Minä yritän kovaa kyllä vielä. Minä yritän.
Immanuelin viimeisenä mahdollisuutena hankkia lisää taitoja sänkyhommissa olivat Kaijan järjestämät epätavalliset juhlat. Vihdoin oli Immanuel matkalla kotiin. Hän oli muuttunut mies. Vielä nousivat hänen mieleensä lämpimät muistot Kaijasta. Immanuel! Niin palasi Immanuel kotiinsa monta kokemusta rikkaampana. Eikä enää koskaan koskenut vaimoonsa edes pikkusormella. Ja kun oikein tarkkaan ajatellaan, niin se oli sille kuivalle ja marisevalle nartulle ihan oikein.